Ota tänään se Paavo Väyrynen, se on sun esittämänä vielä hauskempi. Hyvä on, lähdetään sitten siitä liikenteeseen. Otetaan Paavo Väyrynen. Niin, minä en sano eikä toivo, mutta olen hyvin iloinen siitä, että minut tänne ensimmäisenä tähän iltaan kutsuttiin. Ja Satu Kuutsakin on kaksi jo katsonut, tämä on kolmas ja eilenkin sai nauraa, niin se kuulostaa hyvältä. Minun täytyy kertoa, että olen hyvin iloinen siitä, että tänä iltana nimenomaan minut haluttiin aloittamaan tämä ilta. Minä Paavo, tuleva Suomen kuningas. Kiitos Paavolle, kiitos Paavolle. Hei, voin kertoa, että mä oon saanut aika paljon erinäköisiä toiveita tässä, mitä on tullut. Mä oon kirjoitellut paperille niitä kotona, kun ei ole printeriä, niin oon kirjoitellut paperille näistä kaikenlaista kommenteista, mitä on toivottu tälle illalle. Ja muun muassa uutisen Jormaa kovasti, totta kai, talenttuomaria pyydetty. Ja erityisesti tämmöinen lause on mua pyydetty sanomaan Jormana kuin, että olit muuten yllättävän läsnä. Juu, Kari Halonen on ainakin riittävän läsnä. Tarja Halosta ja Kai Kunnasta on pyydetty. Kari, sä olet läsnä. Ei huono. No niin. Ja otetaan sitten Kari pyynnöstä. Tarja Halonen, Tarja, tuloa. Hei, kyllä voi sanoa, että on erittäin hienoa olla tänne joutunut täällä. Ja mä oon itse verotettu, mä yritän pysyä kaukana itse asiassa haluaisen verissä, joka mä äsken tänne toivon. Johtuu ihan siitä, että no, mä olin aikanaan veneilmässä ja mulle sanottiin, että varokkaria. Ei se kauan kestänyt, kun mä olin Hausankorin rannassa. Siinä kyllä kävi aika paljon kaikenlaista. Kuvitelkaa, mentiin saunaakin sinne yhdessä kerran. Penä ei onneksi ole kuuntelemassa, kun hän ei osaa käyttää näitä tämmöisiä digivempäämiä. Niin mentiin Karin kanssa sauna, mentiin siihen ja Kari heitti hirvittävästi vörvää. Ja mä sit sanoin, no emme tietysti alasti oltu, oli meillä saunahatut. Ja no Kari heitti vörvää vaan hirvittävän paljon siinä sitten ja me ei pakko mennä sitten siihen takkahuoneen puolelle. Otettiin sinne vähän viivoteltiin ja tietysti, siinä vaiheessa otettiin tietysti noin pyyhkeet päälle ja yhtäkkiä mun mielestä Kari iski mulle silmä. Mä katsoin Karista pois, joka se uudemman kerran, Kari heski uudemman kerran silmään ja silmä sanoi Kari, että kuule, nyt jos et lopeta, niin kohta saat Halosta. Katsotaan, mitä kaikkia tänne tullut lisää niin Ville Haapasalo toivoo Jokisen Anne, joten otetaan Haapasalo Ville tähän näin. Tervetuloa Ville. Eli suomeksi helvetillisen hyvää keskiviikkoiltaa kaikille. Voin kertoa teille, tässä vaiheessa on jo otettava pikkuhuikka. Se on pelkkää votkaa. Mutta voi kertoa, että tämän se miehen tiellä pitää. Mutta hyvät ystävät, voi kertoa, että tämä on siis ohjelma 30 päivässä tuomiokirkon ympäri. Vaikka en ole vielä edes päässyt tuomiokirkon lähellekään. Mutta hyvät ystävät, Venäjällä on upeita sanalaskuja. Otetaan tähän yksi. Joka on suomeksi. Kyllä joulu on kasvissyöjälle rankkaa aikaa. Saattaa tulla kinkkukiusaus. Kiitos Ville, hienoa. Kiitos myöskin Annille tästä toivesta. Se mitä on... Rylliä pyytää Kimi. Ootas nyt itse se menikään. Kautta likaisten varpaat, niin minua kyllä pelottaa. Vaan kautta likaisten varpaat, niin se oli ränniä. Röllit teille. Hei, yksi semmonen, mitä hyvin paljon pyydetty myös on ollut Donald Trumpia. Ja Donald Trumpin toivotaan sitten ilman muuta tähän iltaan. Instassa kertaa olen käynyt jo vähän Donald Trumpin mietteitä. Mitä Donald Trump sanoo tänään? Donald, tervetuloa. This is the greatest evening ever. The greatest Wednesday we've ever seen in ever. This is the greatest, the most gorgeous. I can tell you, I made a coronavirus test and my test was so negative. In fact, it was so negative that the doctor said they'd never seen a negative number so low. It was perfect, it was perfectly negative.
And actually, it was hugely perfectly negative. And it was tremendous. It was tremendous, too. It was tremendous. It was tremendous. You can tell. I can tell it was tremendous, too. But I can tell you, it actually, my doctor said it was the best and greatest score of anyone who has ever taken the corona test. So it is greatest. It was greatest. I'm going to build a wall, and it's going to be so huge. You're going to see it in Finland, too. And I'm going to ask, you know China? China is a great place. It's a great place. China is a great place. It's in Hong Kong. It's a great place. And they built a wall over 2,000 years ago. And I'm going to ask you, because so many people have asked me, so many people have said that, Mr. President, the wall, it doesn't work. It doesn't work. So I'm going to ask you, you know China? China is a place in Hong Kong. Like I said, yeah, of course I said it's in Hong Kong. Of course it's in Hong Kong. Okay, I'm going to tell you. So I'm going to ask you, because the people are saying that the wall, it doesn't work. But think about China. There's a wall. Okay. It's been there for 2,000 years. How many Mexicans are in China? Zero Mexicans. So it works. It works. That works. Kiitos, Donald Trump. Donald Trump, what do you think? Should we make also a wall here in Finland? What do you say? Of course you need to make a wall. Uusimaa, let's make a wall. It's going to be greatest. Corona patients to the other side, and we're going to be here. It's the greatest place ever. I've been here. I can tell you, Helsinki is the greatest place in Russia that I've ever been. It's the greatest place. I know it's great. It's great. It's great. Kiitos Trump. Hienoa. Loistavaa. Katsotaan, mitä kaikkea tänne tuli. Jani Sheeni pyytää Seppäsen Iiroa. Totta kai otetaan sitten Iiro Seppänen, vanha kunnon lukiokaverini tänne näin. Iiro Seppänen, tervetuloa. Hyvä. Tervetuloa Iiro Seppäsen täytetä aikaa show. Mä tiedän, mä oon viime aikoina, keskittynyt olemaan pelkästään kirjailijana ja kirjoittanut itsestäni kirjoja. Sitä ennen mä olin basehyppäjä ja sitä ennen mä olin taikuri. Hyvä. Ja koska on edelleenkin taikuri, niin mä pystyn tekemään huikeita temppuja, huikeita illuusioita, joita kukaan muu maailmassa, paitsi ehkä David Copperfield, ehkä yritti. Mutta mä voin tehdä teille nyt illuusio, jota kukaan ei aikaisemmin pystynyt maailmassa tekemään. Elikkä kun mä napsutan sormia, niin sen jälkeen mä olen kuuro, enkä kuule mitään. Hyvä. Elikkä 1, 2, 3. Nyt mä kuulen taas. Mä oon kerran David Copperfield, jota ihan samaa tempoa toisessa päivänä ja oli lähellä hukkua. Hyvä, omaa oksennuksensa. Hyvä. Kiitos Iiro, kiva kun kävit piristämässä meitä. Katsotaan mitä kaikkea täällä tulee. Tosiaan, Esko Loirin Lapin kesä. Lapissa kaikki kukkii komeasti. Tämä on helvetin upeita. Ja Aani kysyi, mitä tänään lauletaan. Ja ei lauleta, Vesku ei laula. Eikä soita huilua tänä iltana. Hei, Eeva Lehmus pyytää Marko Bjurströmiä. Marko ei oikeastaan kysyttykään tässä, niin otetaan pienet Marko Bjurström. Marko, tervetuloa. Hali, pussi, hullua. Tämä on aivan uskomaton tämmöinen koronameininki. Täytyy sanoa, että siis mä oon aivan hullusuuteen, aivan sekaisin, mikä on niin ihanaa. Mutta täytyy sanoa, että niin moni on kysynyt multa. Ja yrittäjissä mun täytyy sanoa, että siis on ollut aivan hullua. Että siis aina kun mennään toimittajan, onko se niin kuin mä jaloistani pääsen, kun hän saa sen toimittajan kiinni. Se on aivan ihanaa, että se on aivan hullu. Se on niin hullu, koska mietitään, että siis nami ja pusi, ja sitä me tarvitaan tähän aikaan, koska ihania haleja ja ihania stepopia. Meillä on aivan ihana fiilinki. Aivan ihana. Ja kaikille pusuja ja haleja, ja mum, ja ihana, ja pusuja ja haleja, ja nami, ja ei muuta kuin haleja. Hali. Kiitos Marko, loistavaa, aivan mahtavaa. Multa on pyydetty aika paljon Star Warsiin liittyviä hahmoja. Ja ennen kuin mennään tän illan lauluun, niin mä ajattelin, että otetaan vähäksi aikaa muutamia niistä. Eli tietenkin kun suomalainen Joonas Suotamo, joka on nyt Chewbaccana, niin Chewbacca huuto. No niin, okei. Hyvä. Chewbaccalla aloitettiin tää homma. Mennään Joodaan, koska sitä on pyydetty kaikkein eniten. Jooda. You must unlearn what you have learned. The greatest teacher, failure is. Do or do not, there is no try.
Yoda, ihan loistava hahmo. Niin tietysti Darth Vader pitäisi vetää sitten tuohon varmaan peräiseen. I am your father. Ei muuten, siellä oli ihan hirveä hahmo lääkänä. Miten se meni sille? Yeah, and Jar Jar Binks, I... Jar Jar Binks oli ihan hirveä hahmo, ihan kauhea. Jar Jar Binksin näyttelijä, lukekaapa siitä, miten Jar Jar Binksin näyttelijä kävi sen elokuvan jälkeen. Ei käynyt kauhean hyvin, ei hirveästi rooleja tippunut sen jälkeen. Mervi Seppälä pyytää Mari-Liisa Kirvesniemiä, kuten oli täällä näitä papereita, kun mä selailin, niin Mari-Liisa Kirvesniemiä pyysi myös moni muu. Sinnu Silventoinen pyysi Mari-Liisaa, joo. Niin otetaan Mari-Liisalta vielä pieni kommentti. Mari-Liisa, tervetuloa. Kyllä minä kerta kaikkiaan tyytyväinen on, että minä olen sanottava, että meillä on niin hieno ja hyvä elämä, että kilometriikään pois vaihtaisi kerta kaikkiaan. Kiitos Mari-Liisa. Kiitos Mari-Liisa. Anna-Julia Pesonen muistaa, että mä olin Star Wars -äänikirjan Luke Skywalker. Se oli aivan totta. Luke Skywalker on oikeastaan sitten... Ei! Oletko isäni? Joo. Ihan niinku klonkku. Joo, klonkku muuten lähellä. My precious. My precious. No, I'm my master. You have to be your master. Take your ring. It's your ring. No, I can't. It's not my ring. Yes, it's your ring. It's my precious. Joo, kyllä. Mitä, Tommi Mäkinen? Kyllä kaikkiaan hyvillä viiliksillä, että Toyota-tallissa ollaan tehty tehtäjä ja nyt on myöskin koronatehtiä, että hyvillä viiliksillä puppulassa. Kiitti Tommi. Tami Tamminen, rakkaat syskoit, hyvät veljet. Voi kertoa teille, tässä vene, huomenna torstai. Rakkaat syskoit, hyvät veljet. Huomenna on tulossa korona, tämän ajan perusprinsiipit. Miten se käy? Voin kertoa teille, että silloin oikea distanssi, hyvät detaljit, oikea kompetenssi, hyvällä konvergenssillä, juuri sillä tendenssien talentilla, meidän sillä toolamuun, joka pystyy voittamaan liikkeen. Meillä on vähän foria, bum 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 ja töitä. Nyt mä en itsekään tiedä, mistä mä puhun, mutta rakkaat siskot, hyvät veljet, tästä on hyvä lähteä liikkeelle. Mäkin sen äänellä se, että niin se Mäkisen veli soittaa niin ja sanoo, että se kun Carlos Sainz keskeytti, sitä pyydet, joku toinenkin on pyytänyt aikaisemmin, otetaan se. Mitä? Carlos on jäänyt, mitä, kilometri ennen maalia ajanut auto. Ei ole totta. Carlos on kesken, Carloksen auto on jäänyt tielle kilometri ennen maalia. Ei helekkari, minä olen maailmanmestari. Minä olen nelinkertainen maailmanmestari, mutta yksinkertainen ihminen. Kiitti Tommi. Marko Paananen, joo. Musta on mahtavaa. Marko Paananen, mä oon törmännyt Marko Paanaseen nyt viimeisen kuukauden aikana 3 kertaa. Ja Marko Paananen oli ihan yksi mun lemppareista tossa 7-8 vuotta sitten. Nyt kun Marko ei ole hirveästi ollut telkkarissa, niin mä en ole hirveästi Markoa tehnyt Paanasta, mutta totta kai Markohan, niin se Marko Paananen, joka siis sisustaa kaikkia taloja ja muuta ja näin poispäin. Siis ennen tää oli siis mun täytyy kertoa, että mä olen siis tuonut tänne hernekeittoa ja laittanut hernekeitolla koko tän takatapetin. Tässä ei ollut siis, tää oli ihan valkoinen seinä, mutta mä tänään maalasin tän hernekeitolla. Koska mä olen Nero, mä olen Marko Paananen. Marko Paananen, se on sisustajien eliittiä. Ja mitä Marko sanoi mulle, kun mä sen viimeisimmän kerran tuon, ja sanoi, että mä tulen tekemään comebackin. Mä tulen telkkariin syksyllä, mutta mä en kerro sulle, milloin mä tulen. Hän on pikkasen Porista. Marko Paananen, ei vitsi mikä hamma. Katsotaan, tänne olin kirjoitellut näitä kaikkia, mitä on ollut kanssa. Marko Nurmi pyysi tämmöiset Louis Armstrongin What a Wonderful World. Tehän miettii vaan, mulla nyt ei ole siihen mitään sen kuumeen. I see skies of blue, red roses too,
I see them bloom, like me and you. And I think to myself, what a wonderful world. Joo, jotenkin tolleen se lähtisi, joltain niin kuin tommoiselta pohjalta. No, kun kertaan nyt tässä äsken meni tonni rikki, niin tehdään sitten se, että sen kunniaksi, niin Sauli Niinistö, pieni pätkä Sauli Niinistö, tervetuloa. Jep, jep. Hyvät ystävät, kansalaiset, meturstit. Nyt siellä jokainen, ottakaa se vessapaperi rullaa käteenne ja katselkaa sitä hetki siinä pöydällä. Voin sanoa nyt näin, että meillä suomalaisilla pyyhkii hyvin. Jep, jep. Kiitos, Sauli. Ai, ees vähän nyt sitä Kai kunnasta. No otetaan Eevi pyytästä, niin... Oi, oi! Tervetuloa, kukvel alvina vennär! Ja jaar inte. Tiennyt, että jaar tyysse vennär. Näin on. Hyvät ystävät, tää on aivan oikea juttu. Täällä on myöskin Teemu Selänne, Kimpe Timonen, Tuula Puputti ja kaikki muut uskomattomat jääkiekkoilijat. Ja nyt mun täytyy sanoa, että mä itken. NHL-kausi päättyy, nyt täytyy itkeä. Menee ingenting, därför att jaka nokso sankka svenska, refereerasi fleri nokso på svenska ja oi oi, tonni meni jälleen rikki. Se on Kaitsu Kunnaksen uskomaton magneetti, taas tuli porukkaa. Oi oi oi! Ai että. Emma Nummistakin on muuten pyydetty. Emma Numminen on mielenkiintoinen kaveri. Emmahan on sillä tavalla, että tota... Emmallahan on jännällä tavalla. Kun Emma puhuu, niin hänellä on sellainen... Hänellä on hyvin liudentunut tällä. Ja hänellä on minkäänlaista kiirettä. Hänellä on minkäänlaista kiirettä asioissa. Olen aivan varma, että tonni nyt kohta tipahtaa luvut, kun on Emma Numminen kyseessä. Mutta kun Emma Numminen alkaa laulaa, mistä ihmeensä tulee sen kiekas silleen... Kuinka saisin rikki kookospähkinen? En minä lähdin kuorta särkemään. Joo, Emma Numien, hän on huikea, aivan huikea. Ja Mika Maton Vilponen, ihan mahtava viidet. Tämä Emma Numien jää mulle päälle. Hän taas tuot vielä. Jarkko Ahola pyytää Anna-Julle Pesonoiltaan sellainen, ja Jarkko Ahola kiekasi silleen, jää! Se olkoon tämän illan Jarkko Ahola-imitaatio. Mutta tämä ilta on vielä tässä, koska nyt mennään sitten siihen lauluosuuteen. Ja tänä iltana lauluosuus on, siis tuo Jukka Poika, jota oli multa toivottu erittäin paljon. Joten otetaan siis Jukka Poika ja katsotaan, miten tässä hommassa käy. Jukka Poika. Jukka Pojastahan voi sanoa, että Jukka Poika tietenkin aika paljon tekee viikset, tekee peruukki, lippalakki päässä. Ja sitten semmoinen niinku rento reggae-asenne. Ja mä pyydän teitä, että kun nyt otetaan Jukka-poika, niin osallistukaan Jukka-pojan ohjeiden mukaan myös tähän, uskomattomaan lauluun ja tekemiseen. Koska nyt on reggae-keskiviikko, kättä ylös, kun Jukka-poikasta pyytää. Tämän ilta huipennetaan siis reggaeihin. Jukka-poika, ole hyvä. Metu, yeah. All right! Kaikki kotona nostakaa oikea käsi ylös. Otetaan reggae-heilutus ja lähteet puolelle. All right! Kaikki heilu siellä niin. Jäpä täpä duu. Otetaan kahdella kädellä reggae. Otetaan pikku laulu. Lauletaan kaikki eo. Mä tuun vähän katselemaan, mä tuun katseleen fiiliä. Jukka poika hyvä on viileä, sanoo Markku Matti. Jepa, jepa, jee! Mä tuun teitä nyt katsomaan, ehkä jonkun nappeja aukomaan. Lähdetäänkö reissuun jätkä, kääritään yhdessä sätkä. Hei jätkä, älä ala pilkkiä. Onks muuten toi sun paitasi silkkiä? Siinä varmaan hyvä on olla. Oi, mä tuun sykkyysi istumaan. Kato, sait mun punttini nousemaan. Nähdään ehkä myöhemmin hissis.
voisit olla mun siideripissis. Onko sulla ukkosi vieressä? Onko sillä samat hommat mielessä? No nähdään siis myöhemmin hissis. Voisit olla mun siideripissis. Mä tuun sieltä, missä kaikilla on hauskaa, ja ne tanssiessaan heiluu. Nyt on täällä, missä kaikki vaan istuu, ja biisit vinkuu. Jos tuun paitasi sisään sua lämmittää, kaik estelemään, niin me tuotas lämpöä taloon. Mä tuon kaikkialle lämpöä ja valoon. Mä meen bändiltä kyselee, miten tällä keikka nyt etenee. Kohta muuten lopetan tän lauseen, sitten painan kohta tuosta pauseen. Alright! Reggae keskiviikko, vielä kerran kädet ylös koko jengi! Ee-o-ee-o-ee-o-ee-o-ee. Se on reggae-ilta! Yeah! Nähdään! Oikein mukava ilta kaikille! Yeah!